Silleesti voi härnätä vähän Markusta. Pikkusen. Olkapää treeni. Hyvää päivää. Terve. Mitä kuuluu? Moi. Törkeä hyvä. Pieni hiljaisuus tässä. Onko palautunut muuten kisoista jo? Nesteessä koukkuu. Niin, mutta tarkoitan niinku, tiedätkö, henkisesti ja... On ja fyysisesti. Joo, hyvä. Joo. Hyvä painaa tuonne pehään, mihin iloisella mielellä. Just näin. Sen jälkeen se alkaa varmaan tassu painaa. Ehkä jo keskiviikkona, mutta huomenna. Katsot. Mäkin reenaan vähän olkapäätä sun kanssa, niin mä kuvailen muutamia sun työntöjä tässä. Mä voin koota ristiin sun. Faneille, eipä tarvitse mua kuvata. Mä oon vaan tämmönen kameran takana oleva ääni. Hyvä. Vaikka helvetin mukava kaveri onkin. Niin, eihän sille voi mitään, se tulee luonnosta. Joo. 15 toistoa. 15. Ja rauhallisia. Ei tässä kiire ole Joo. mihinkään. Erityisesti jos on niinku kiire, niin ei kannata pitää kiirettä. Menee paljon paremmin perille ja pääsee aikaisemmin pois. Joo. Se on vähän sama kuin autolla kiire johonkin. Hirveätä kaasua painaa. Kyllä kuitenkin poliisia pysäyttää. Niin loppujen lopuksi enemmän myöhässä, kun olisit ollut rauhassa. Niin, just näin. Tää muuten varmaan pätee koko tähän salijuttuun. Hirveä kiire lavoille. No ei, en mä tiedä. Ei se kisaaminen aina väärin ole. Hyvä toi. Kauheet muhkut jo saman tien. Toinen sarja. Pum. Pum. Mulla on vähän pidempi sarja sitten. Joo. No mennä vaan. Hyvä. Kuusi. Se. Hyvä. 9. 10. 11. Hyvältä näyttää. Hyvä. Purista. Tuttu juttu. Jatkuu vaan. Yes. Pidetään se kontrolli koko ajan. Joo. Asti vaan. Jesus, nyt näyttää hyvältä. Anna mennä. Jatkuu. Hyvä. Ja vielä tippuu. Sun reikä. Karre. Paina. Hyvin menee pumppi. Ja vieläkin jatkuu. Ja bebe. Hyvä. Paina. Hyvä. Pitkä sarja. Pudota. Hyvä. Pum. Ai Jesus. Se oli hyvä. Pari minuuttia. Pitäis munkin tehdä? Ei saatana. Kamera pois. Voi vittu. Hirveä. Niin 2 sarjaa pudotuksilla. Tulee siis semmonen 100 toistoa yhteensä perille. Niin. Kyllä se menee perille. Ihan helvetin hyvin perille. Oh. Takaolkapäät taljassa. Joo, me tulee 5 liikettä putkeen. Joo. Takaolkapäät taljassa. Yes. Piparit sivun käsipainoilla. Yes. Takaolkapäät istuen penkin päästä. Lähet vaakana tossa Joo. semmosena
yhden nivelen liikkeenä, ei 2 nivelen soutuliikkeenä, vaan yhden nivelen liikkeenä. Siis just päinvastoin, siis tavallaan niin kuin soutuna. Joo. Eli 2 nivelen liikkeenä. Siinä vasta pysyy lähinnä suorassa kulmassa kohti maata. Näytähän tää. Joo, tehdään tämän. Yes. Siitä lähtee Markuksen taidon näyte, taka-olkapää liike. Parikymppiä per puoli. Sillä mennään sitten. Hyvin näyttää menevän perille. Hyvin näyttää menevän perille. Yes. Joo, on melkoinen kanuna toi tykin kuulo siis. Hyvä. Paina. Just noin. Purista. Hyvä. Ja viimeisiä viedään. Yes, hyvä. Liparit sivuun käsi painoilu. Heti perään. Heti perään. Yes. Pieni painolle hitaasti. Jesus Christ, olkapäätä. Paina. Hyvä. Just noin. Nyt näyttää kyllä erityisen hyvältä. Paina. Just noin. Jesus Christ. Siinä on paksua lihaa. Hyvä. Paina. Yes. Tulee tipuudesta taka-olkapäälle. Soututyyli. Yes. 2 nivelen tyyli. Joo, nyt on hyvä puristus. Just noin. Hyvä. Puristaa. Yes. Hyvä. Puristaa. Purista! Ja vittu. Noin ne olkapäät on kasvu. Yhtä aikaa. Kannattaa ottaa kiinni. Siinä että tuo käsipainon limppu lepää tossa. Yes. Hyvä. Vittu on rajun näköinen. Paina. Hyvä. Anna mennä vaan. Loppuun asti nytte. Hyvä. Paina. Vipunostot yhdellä kädellä taljassa. Loppu asti. Hyvä, vittu. Hyvä. Mä en halua tehdä tätä samaa settiä. Sä teet. Nyt kyllä lähtee hyvin. Hyvin menee. Ihan vitun rajun näköinen toi olkapää. Ihan sikaraju. Paina! Yeah. Noniin. Ei vittu nyt hyvältä. Yes. Kai se on mun vuoro sitten. Oh. Ei saatana. Hyvä.
Jesus Christ. Pum! Yes. Ota tuplat takaa. Näkee olkapäätä. Hyvin lähti. Kiitos. Kiitos treenistä. Kiitos taas kerran. Tää oli toinen pikatreeni. Mutta sehän riitti. Se riittää. Pientä. Yes. Kohta nähdään uudestaan. Moro. Siis nyt tehtiin, tää oli sun niinku toka treeni tälle päivälle. Ja tää oli aika nopea treeni, siis meni melkein, olisiko ollut 40 minuuttia maksimilla. 40 minuuttia varmaan, että kun hommat on paketissa, niin mitä sitä enää jauhaa. Just näin. Kun lihakset on loppu, niin ei se auta niitä enää hiissata. Me tehtiin toi vika supersetti niin pari kertaa. Niin taikin ja taitaa olla. Niin yksi kierto 2 kertaa. 3. Ei kun 3. Niin joo, aivan. Katsoks aika rientää. Olipas liian kevyttä uudestaan. Pitäisikö mun mennä? Mä lähden tuonne. Kyllä musta tuntuu, että nyt äkkiä pukkee uudestaan. Häviää kohta. Joo. Se on, että niinku, kun ei se taukoa tarvitse pitää, niin ei siinä kauan mene. Että se oli, tässähän taisi tämä Dennis James muun muassa antaa Hulkille pari neuvoa, että jos niinku itse sarjoihin menee se 15 minuuttia, sitten 3 varttia huuhaillaan, niin kyllä. Tässä oli vähän niinku sama idea, että ei se aina niinku huuhailu pois. Tuossa itse huomasin, että se kontrolli on se A ja O tossa. Siis se on helvetin kun tehdään rauhassa, niin kyllä se menee joka ikinen kerta, kun tehdään loppuun asti, niin kyllä se on sillä työ on lihaksella ja se menee perille. Ja kyllä. Se ottaa osumaan. Joo. Siitä se on kiinni, että miten tekee. Joo. No, tää oli tää toinen wrap-up. Kyllä. Yes, ei muuta. Hyvä, kiitos. palataan torstaina. Yes, no niin moi. Moro.